Spike. Oi pojat, ette ikinä usko mikä työmäärä siinä ensimmäisessä videossa oli. Mä aloitin sen lauantai-iltapäivänä ja mä sain sen videon nauhoitettua illalla. Ja mä editoin sitä yöhön asti. Ja sitten vielä tekstitin sitä aamu 4 asti. No, mä menin nukkumaan ja heräsin 11 sunnuntaina. Ja jatkoin sitä ja sain tekstit valmiiksi iltapäivästä. Ja minä en olettanut, että muut ihmiset hirveänä välittäisi. Ja tämän ensimmäisen videon jälkeen mulle tuli ihan hirveä ryöppy viestejä, että milloin nää teet seuraavan. Heitä kiinnostaa kuulla esimerkiksi sen Vikin kautta, minkälaiset persoonat näillä hahmoilla on. Mikä niinku lämmitti mun sydäntä, koska tämä ei ole vaan minun tyhmä obsessio näistä hauskoista hahmoista. Siis aivan ihanaa, jos voi muuta sanoa. Mulla on hirveä leviä hymy naamalla. Kiitos kaikille. Ja mä nyt ajattelin jatkaa tätä listaa sitten. Ja seuraavaksi olisi vuorossa Megaman 4 hahmot. Ja tuo ensimmäinen hahmo tuolla on yksi minun lemppareistani. Hän on nimeltään Brightman. Ja hän on tuommoinen tavallaan hehkulamppu, joka sokaisee kaiken sen ympäriltä ja tavallaan pysäyttää ajan. Vähän niin kuin Flashman, ja sitten hän ampuu siinä kentässä niitä paukkuja. Ja mä tykkään sen kentän musiikeista. Hänen kenttä on tosi siisti, hänellä on semmonen tietysti valogimikki siellä koko kentässä, ja että se koko kenttä menee esimerkiksi pimeäksi, jos nämä paukutat rikki ne palluraviholliset sieltä. Ja sitten sun pitää navigoida semmosen rotkon yli ihan pimeässä. Mä tykkään siitä. Mä nyt mietin tätä, koska persoonaltaan Brightman on tosi viisas ja fiksu. Ja hän on keksijä vapaa-ajallaan, hän tekee kaikenlaisia juttuja. Mutta hän on hirveä papupata ja hän usein tylsistyttää työkaverinsa sillä, että hän puhuu samoista aiheista pitkiä aikoja. Ja hän vihaa punaisen valon alueita eli Red Light Districtejä. Ja mun piti ottaa selvää, mitä se tarkoittaa. Ja se on esimerkiksi Japanissa ja oliko Hollannissa semmoinen alue, jossa on esimerkiksi baareja ja muita aikuisviihdettä. Ja tämä saa minut ajattelemaan, että onko Brightman esimerkiksi, onko hän vastainen? Vihaako hän sen takia näitä punaisen valon alueita, koska siellä ne on yleensä tehty semmoiseksi, että sä meet niihin, koska sä näet kauniit naiset siellä ovella, yleensä jossain söpöissä asussa, ja ne yrittää houkutella sua sinne baareihin. Että sä käyttäisit sitä rahaa siellä, ja siellä on yleensä semmoinen, että ne hinnat on ihan katossa. Mutta jotenkin musta nyt tuntuu, että tämä kaikki viittaa siihen, että Brightman hän on ehkä aseksuaali. Siis vaikea sanoa, koska siis tämän käsityksen minä sain tältä Wikistä. Ja se sinänsä haittaa minua, koska tämä on smash and pass. Ja voi että mä tykkään siitä. Mä tykkään tuosta hahmosta ihan hirveänä, mutta en mä voi ruveta sitä ahistelemaankaan, jos se ei halua sitä. You know? jos se ei halua mitään semmoista, koska se ei ole siitä kiinnostunut, niin ehkä kuitenkin minun täytyy vaan myöntää se ja lisätä se tonne listalle, vaikka se minua niin säälittää. Sitten seuraavana on Toadman. Ja Toadman on agrikulttuurinen robotti. Hän hoitaa maatiloja ja hänen voiminaan on tuommoinen myrkkysade. Ja mä en tiedä, onko se alkuperäisesti ollut vaan pelkkä sade sille voimina. Ja sitten se siinä pelin loreessa, kun Cossack on tehnyt nämä robotit tästä 4. Ja sitten se liittoutuu Wailin kanssa yhteen tietystä syystä ja antoi sille sitten semmoisen myrkkyhapposateen. Mutta kuitenkin Toadman on tuommoinen sammakon näköinen robotti ja hän on ihan hirveän söpö, hän on myös sellainen pieni ja pyöreä. Ja kaikista söpöin asia on se, että hän hyökkää lanteita heiluttamalla. Se on niin hirveän söpö, mä tykkään sitä. Ja jotenkin tuolla Wikissä en nyt sen erikoisemmin lukenut sen persoonallisuudesta muuta kuin sen kyvyistä. Täällä esimerkiksi lukee, että hän on todella hyvä työssään. Hän pystyy hyppäämään todella korkealle ja pitkälle, joten vapaa-ajalla hän harrastaa pituus- ja korkeushyppyä. Ihan. Mutta hänen huono puoli on, että hän on nuottikorvaton. Ja
häntä ahdistaa olla Snakemanin seurassa, koska hän on Toad, hän on sammakko. Jotenkin tästä, jos pitäisi muodostaa semmoinen ihmismäinen persoonallisuus, niin hän on hyvin omistautunut työlleen, mutta hän osaa myös pitää hauskaa. Hän esimerkiksi kun hän hyökkää, niin hän heiluttelee niitä hänen lantioitaan. Ja jotenkin näkisin, että esimerkiksi Toadman ja Topman tulisi toimeen, koska Topman tykkää siitä, että ihmiset osaa tanssia. Mun piti käydä lukemassa jälkeenpäin. Mua niin rupesi ahdistamaan, mun oli pakko käydä lukemassa Topmanin persoonallisuudessa. Onneksi se on ihan huipputyyppi. Hän saa pysyä tuolla listan päässä. Mutta siis Toadman ja Topman tulisivat toimeen, koska he osaavat kummatkin tanssia niin sanotusti. Eli heillä olisi yhteinen mielenkiinnon kohde. Ehkä Toadmanin kanssa voisikin olla hauskaa. Tämä on jotenkin huvittava. Siis hirveänä auttoi se, että noista muista oli semmoinen konkreettinen persoonallisuus. Pystyy sanomaan, että onko se persereikä vai eikö se ole persereikä ja miten se käyttäytyy. Mutta jotenkin, jos mä muodostaisin Toadmanista mielipiteen, niin jos hän pystyy myös tekemään muita asioita, kun vaan keskittymään omaan työhönsä ja pystyy pitämään hauskaa ja ehkä vaikuttaa semmoiselle ei niin vakavalle kuitenkaan, niin kyllä mä sanoisin, että muuta mä en keksi sanottavaa kuin, että joo, kyllä luultavasti. Sitten edetään Drillmaniin ja sen mä muistan, että se on tommonen niinku kaivosporamies niin sanotusti. Ja täällä Wikissä lukee, että hän on kova tekemään töitänsä, mutta hän hosuu. Eli kun hänellä lopahtaa kiinnostus, niin hän rupeaa hosumaan työtehtävissään. Ja se on yleensä kovinkin vaarallista, koska hän on kaivosporamies. Esimerkiksi täällä lukee, että hän tekee yleensä vaarallisia virheitä, kuten vaurioittaa lähellä olevia kaasuputkistoja. Hänellä kuitenkin on kyky löytää asioita maan alta, jotka ovat piilossa. Hän on löytänyt esimerkiksi kuuman lähteen ja jopa kultakaivokset. Tavallaan, hän tekee sitä sen omaa työtä, mutta sitten jossain vaiheessa äkkiä vaan mä haluan johonkin muualla, niin se on saanut aikaa huonoja asioita että hyviä asioita. Hienot porat jäbä, mutta mua ei kiinnosta sun persoonallisuus. Ihan sen takia, että siinä vaiheessa kun se kyllästyy, niin mitä se tekee? Vähän semmoinen. Sen kanssa ei luultavasti voisi olla pitempiä hetkiä. Se kans vaikuttaa niinku ADHDlle sinänsä, mutta sitten mä jotenkin luen nyt liian pitkälle tätä hahmoa. Mutta siis se on sillain siisti, mä tykkään siitä. Se on hauska hahmona, tykkään sen kentästä myös. Se musiikki on vähän kyllä sitäkin kuuntelee. Musta tuntuu, että se ei olisi deittiseuraa, koska se kyllästys suhun aika nopeasti. Ja sitten ei kukaan tiedä, mitä se tekee. Tietysti voisi olla, että jos lähtee johonkin kävelylle sen kanssa, niin se eksyy matkalle, että se tekee mitä sattuu. Se ei pysty keskittymään pitkiä aikoja. Niin tuntuu vähän, että se yhden illan juttuja, joo, mutta ei pitempään. Niin, laittaisinko mä sen tonne ehin kuitenkin? Mä en tiedä. Ehkä kuitenkin se kuuluu sinne. No sitten seuraavan Faaraomies. Ja se on todella hienon näköinen robottimestari. Se on tietysti Faaraon näköinen. Ja persoonaltaan Faaraomies on karismaattinen johtaja. Tykkää kerätä harvinaisia aarteita ja on sanottu, että hänelle työskentelee tuhansia mummirarobotteja. Hän muuttuu araksi kauniiden naisten lähellä ja hän inhoaa haudankaivajia. Mä muistan sen kentästä sen juoksuhiekkakimikan. Se on ihan siisti, niin kun sen biisikin on ihan ok. Jotenkin tämä nelonen Mega Man 4 seuraa vähän semmoista, se on ihan ok rataa mulle, mutta mä oon pelannut sitä kaikista vähiten, pahoittelut. Mutta siis tosi siisti robottina, mä tykkään sen ideasta. Se on kyllä vähän ehkä sinänsä vähän klisee, mutta ei se haittaa. Siis kaikkihan me ollaan jollain tavalla. Sen kenttä on hauska, se musiikki on ok, mutta sitten mä rupean miettimään, että minkäköhänlainen se on sen kuoren alla, koska jos se on, tietysti se on karismaattinen johtaja ja niin poispäin, mutta siis miten se käyttäytyy, kun esimerkiksi sitä ärsyttää joku asia. Näkeekö sen päältä päin siitä sitten? Jotenkin vähän semmoinen sillain alkuvaikutukset hyvät. Ei sinänsä ole mitään väärää, mutta mä vähän huolestuttaa. Mä en halua olla näiden mun mielipiteiden kanssa laiska, vaikka aluksi vähän olinkin.
Mä tykkään siitä, mutta mä en tykkää siitä niin paljon. Ja sitten tämä wiki ei anna tarpeeksi infoa. Se on hyvin tynkä. Ehkä tulisi juttuun, jos tutustus enemmän ja tietäisi, minkälainen se on tuon kuoren alla, koska päällepäin hän saattaa olla karismaattinen ja semmonen. Mutta minkälainen hän on niin sanotusti siviilissä, niin en tiedä. Joten toistaiseksi hän menee tonne kategoriaan. Anteeksi. Ja toisaalta se, että hän näkee niin sanotusti kauniit naiset, sen viehättäminen kertoo minulle, että kun minä olen tämmönen epämääräinen, mun sukupuolinen, ensinnäkin etana tai kotilo ja en niin traditionaalisti kaunis, niin jotenkin tuntuu, että minä en viehätä häntä. Mutta siis se saa nyt olla tuolla kategoriassa. Sitten seuraavaksi meillä on Ringman ja hän vähän muistuttaa ulkonäöllisesti jotain tanssia. Mä en nyt muista, että minkälainen tanssia. Mutta kuitenkin Aasian alueelta. Tuo hänen design on vähän sen tyyppinen. Ja hänen kenttänsä on tosi kummallinen, mutta sinänsä ihan siisti. Ja musiikki on vähän, no minulle itselle mitään sanomaton. Harmi sinänsä, koska hän on hyvin semmoinen sulovan näköinen robotti. Että hän on taistelurobotti, joka on kuulemma tosi hyvä työssään Wikin mukaan. Eli poikkeuksena tälle robottimestarille on se, että hänet on rakennettu siihen, että hän tuhoaa Megamania. Eli hänen aseenaan on tuommoiset renkaat, joita hän heittelee. Koska hänet on rakennettu taistelemaan, niin hän on todella fiksu strategisti, joka on hyvin varma hänen kyvyistään. Toisaalta hän ei usko armon näyttämiseen jo päihitetyille vihollisille, ja hän tuppaa olemaan egotistinen. Ja nyt, kun minä luin tuolta wikistä, niin minä voin suoraan sanoa, että hei! Ja koska sinä olet hyvin väkivaltainen, niin sinun kanssa ei ole mukavaa, ellei tykkää siitä. Ei, koska hän ei anna edes armoa silloin, kun toinen on maassa. Jotenkin minua ei kiinnosta sinun kanssa oleminen. Se oli nyt siinä, eli pääs. Sitten seuraavaksi meillä on Dustman. Ja hän on tuommoinen siivousalan robotti. Hänen kenttänsä muistaakseni oli semmoinen kaatopaikkatyyppinen murskaamo. Oli ihan hauska ideana. Musiikkikin on ihan jees. Mä tykkään, että sen tommonen pieni ja tavallaan tommonen leviähkö. Minä alan näkemään tässä jonkun teeman, mistä minä tykkään. Täällä wikissä lukee, että Dustman on todella hyvä siivousrobotti, mutta yleensä yliarvioi kykynsä imuroida roskaa ja hän menee tukkoon liian isoista roskista, jolloin se meinaa sitä, että hänet täytyy usein puhdistaa. Hän tykkää kevätsiivouksesta, mutta kärsii pahasta hengityksestä ja siitepölyallergiasta. Ja hänellä on todettu inhokki rottia ja hiiriä ja muita jyrsijöitä vastaan. Ja nyt saman tien kun sanotaan, niin minulla on ongelma hajujen kanssa. Ja jos sinä haiset pahalle, siis mua säälittää, koska mä muuten tykkään tuosta robotista. Se on tosi siis jos kuvitellaan maailmalla, niin kaikista tärkeimpiä ihmiset on matalapalkkaiset alat. Ja semmoiset ihmiset, tai siis tässä tapauksessa ihmiset ja robotit, jotka hoitavat sitä meidän hygieniaa ja siisteyttä, tämmöisiä niin kuin rahvaita töitä. Hän on niin kuin todella sillan arvostettu, että respektit siitä, mutta sitten toisaalta, jos sun hengitys haisee, niin miten sä kuvittelet, että me voidaan olla yhdessä, jos mä vihaan hajuja? Sinänsä säälittää, ja mä en tiedä pystyisinkö mä edes kaverina hengaan sen kanssa, koska mä kiinnitän niin paljon huomiota siihen. Niin hänet joutuu laittamaan päässiin. Sääli. Anteeksi. Ehkä jos sinä pesisit useammin hampaasi tai pesisit useammin sinun imurisi, niin sitten. Seuraavaksi meillä on Diveman, ja Diveman on tuommoinen sukellusrobotti. Tavallaan niin kuin sukellusalus. Ja wikin mukaan sukellusalusrobotti, joka ampuu tuommoisia vesiohjuksia. Ja minun mielestä hän on ihan siisti. Mä tykkään sen väreistä. Sillä on niin kuin ainakin tuossa konseptitaiteessa sillä on sinistä ja sitten tämmönen harmaaputki ja valkoiset hanskat ja punaista tuossa rinnassa. Mutta siis itse siinä pelissä hän on semmonen tumman sininen. Tai no itse asiassa tommonen justiinsa merenvihreän sininen. Miksi sitä sanotaan? Mä tykkään hänen biisistään aika paljon. Se on tosi jammaava. Oli hänen spriteissa oli kuitenkin tommonen punainen täplä rinnan kohdalla, mikäli merkki sen tonkaan, mutta eli olin siis aikaisemmin väärässä, mutta hän on ihan hyvän näköinen, jos voi sanoa. Tykkään.
Ja persoonallisuudeltaan Diveman on hyvä kuuntelemaan ja hän tykkää katsella koralliriuttoja vapaa-ajallaan. Ironisesti, vaikka hän onkin merenalainen robotti, niin hän kärsii matkapahoinvoinnista helposti. Ehkäpä viitaten siihen faktaan, että sukellusalukset ovat suunniteltu vedenalaiseen käyttöön. Diveman ei pidä piraattimiehestä, koska heillä on erilaiset näkökulmat merenkäytäntöihin. Diveman on rehti ja lojaali, kun taas Pirateman on armoton ja töykeä ja häikäilemätön. Se vaikuttaa sillain tosi hyvältä kandidaatilta, koska hän keskittyy muuhunkin vain itsensä. Mutta hän on sitten aika ressukka, kun hän kärsii niistä matkapahoinvointiasioista ja muista semmoisesta. En mä tiedä, sitä nyt sanotaan. Siis mulla itselläkin on rajoitteita, niin minä symppaan häntä ihan hirveästi. Ja tässä nyt ei ole oikeastaan yhtään mitään syytä, miksi se ei voisi olla tuolla Smashissa, koska mä tykkään siitä kaikissa näissä osa-alueissa. Ja hänessä nyt ei semmosia hirveän isoja negatiivisia piirteitä ole. Tietysti hän ei nyt mitään sille voi, että hän voi pahoin maan päällä vissiinkin. En mä tiedä, ehkä sen kanssa voisi olla. Vähän semmonen, okei. Voi sitä kokeilla. Sinne jono jatkoksi kuule. Älä nyt kovin siellä pyöry siellä Toadmanin vieressä. Se vähän pyörittelee sen persettä, mutta jos sä istut vaan siihen tuolille ja oot, niin kaikki hyvin. Minun poppo vaan kasvaa. Sitten seuraavaksi meillä on Skullman, eli kallomies. Insert some heavy music here. Skullman on ihan vähennäköinen robotti. Semmonen tietysti pääkallot ja kaikkea tällaista. Ja hauska sinänsä, että se on varmaan Dr. Wilen yksi lemppareista, koska se on pääkalloteemainen. Ja Dr. Wilelta kaikki ne linnat ja kaikki muut on pääkalloja ja muuta. Se tykkää niistä. Mutta Skullman ei ole Dr. Wilen kehittämä, vaan Dr. Kassakin. Hänellä ei ole ollut työkuva, hänen nimenomaan rakennettu Megamanin päihittämiseen. Tämä mielessä pitäen hän on hyvä strategisti, joka on hyvin pikkutarkka ja eksakti juuri näissä sen taistelumetodeissaan. Vaikka hänet on vain opetettu taistelemaan, vaikka hän on rakennettu taistelumielessä, hänellä ei ole oikein taitoa missään muussa elämän osa-alueessa ja hän tuppaa olemaan sosiaalisesti dömpelö. Usein hän käyttäytyy huonosti, vieroksuttaen muut. Hänen sairaalosta teemaa noudattaen Skullman pitää kauhuelokuvista. Mäkin tykkään kauhuelokuvista, mutta jos se käyttäytyy niin tyhmästi, hän ei ole ikinä oppinut mitään kunnon tapoja, niin hän ei ole myöskään sopiva kandidaatti deittaamiselle. Sinänsä väheen näköinen, väheen teema, mutta ihmisenä taas bersäreikä, jos voi sanoa. Niin nyt tässä tulee se ongelmaksi myös, että hän ei luultavasti ole, ellei itse ole ihan samanlainen, niin ei välttämättä tule hänen kanssaan toimeen edes kaverina. Ja mä nyt mietin tässä, että paanko mä hänet ehjiin vai pässiin. Ja nyt kun vertaa näitä ominaisuuksia, niin koska mä en tykkää muutenkaan kiusottelusta sillain pahalla tavalla ja hyvällä tavalla, jos sä tunnit sen ihmisen. Tietysti siinä tarvii sitä sosiaalista osaamista ja semmoista kykyä hahmottaa muiden tunteita ympärillä, niin mä en tulisi hänen kanssaan ollenkaan toimeen periaatteessa. Harmi sinänsä, koska ulkonäöllisesti on muuten tosi siisti, mutta me ei ollenkaan matchata. Ja tästä alkaa Megaman 5. Mä tykkään tosta ihan hirveästi, eli Gravity Man, eli painovoimamies. Ja Megamanin 5 kehittäjät ovat inspiroituneet Metal Stormin kimikoista, jossa voit kääntää painovoimaa hahmolla. Se on konseptina ihan helvetin siisti. Mä tykkään sen kentästä, se on ihanan värikäs, se on vähän semmoinen. Mä en saa tiedä, mihin se perustuu. Eli hänen kenttänsä perustuu tuommoiseen painovoimaisuuden tutkimuslaitokseen. Eli hänen kentässään seurataan tätä samaa painovoimatonta teemaa, tai painovoimallista teemaa, jonka tämä robotti itse vaihtaa. Ja mä tykkään sun ulkonäöstä, kun se on vähän tämmönen nuolen näköinen. Sen biisi on ihan helvetin hyvä. Mä tykkään siitä sen kentästä, sen musiikista, sen ulkonäöstä, mutta persoonaltaan. Gravitymän persoonaltaan on hyvin omistautunut ja innostunut, kun puhutaan painovoiman tutkimuksesta. Mutta hänen vähän epäsosiaalinen käyttäytyminen tai hänen epäsosiaalinen asenne pistää hänet työskentelemään usein yksin ilman mitään apuja.
iso interesti fysiikkaan ja hän vihaa ulkoavaruutta, koska siellä ei ole mitään painovoimaa löydettävissä. Ja nyt kun rupeaa miettimään niin kuin siltä kannalta, että vaikka mä tykkään tästä robotista ihan helvetin paljon, mä tykkään sen kentästä ja sen musiikista ja kaikista sitä ideasta, niin se on kuitenkin epäsosiaalinen. Se on semmonen yksinäinen susi. Se haluaa tehdä yksinä asiat. Vaikka minä tykkään siitä, niin se ei tykkää muista. Niin se ei toimi. Mä en tiedä, miten se sanoisi, hengaako se ees kenenkään kanssa. Ja onko se mistään muusta kiinnostunut kuin sitä painovoiman tutkimisesta. Silleen nyt ei voi mitään. Ja vaikka se mun suosikki onkin, niin katson sitä haikeasti kaukaa ja katson, kun se tekee omia juttuja, mutta se ei halua hengata mun kanssa. Eli se on Ehkä sen kanssa voisi joskus jutella, jos sikseen tulee, mutta ei se varmaan kauaa kiinnostu siitä. Mutta ei se kuitenkaan päässä oo. Ei se mua ainakaan aktiivisesti rupesi kiusaamaan, eli se pysyisi sillä kaveritasolla. No sitten mennään seuraavaan. Sitten on Waveman. Sen kenttä on ihan helvetin hieno. Ja minähän en tiedä mitään hänen persoonallisuudestaan muuta kuin, että hän on vesiteemainen robotti. Ja hänen kenttänsä on minkä on. Toisin kuin Bubblemanilla, Wavemanilla on hyvä liikkuvuus myös maan päällä kuin vedessäkin. Tällä persoonallisuudessa ainakin lukee, että hänen tiedetään olevan hyvin herkkä ja hän liikuttuu kyynelin helposti. Mutta hän on myös hyvin vihainen. Tuppaa myös tulemaan raivokohtauksia, jolloin hän ampuu hänen harppuunansa väkivaltaisesti ympäriinsä, kunnes hän rauhoittuu. Yleisesti ottaen hän on antisosiaalinen robotti, jota ei ole helppo lähestyä ja pikaisesti ottaisi ennemminkin kävelyn merenpohjaan rauhoittuakseen kuin esimerkiksi keskusteluisi. Waveman inhoaa saastuttamista, varsinkin öljysaasteita, jotka nostattaa hänen vihansa. Eli persoonaltaan, siis aluksi mä luin, että että se on hirveän tunteellinen, sitten se on niin tunteellinen. No, kun hän on antisosiaalinen, niin hän on. Ja se nyt meinaa sitä, että vaikka hän olisi herkkä ja ihana joskus sillä tavalla, että häntä voisi ihailla, niin suurin osa siitä on hyvin väkivaltaista ja minä en suosittele. Ja varsinkin kun se on semmoinen ihminen, joka ei suostu puhumaan niistä sen saakelin asioista, niin se tulee aina käyttäytymään sillä tavalla, koska se ei kehity. Sen ajatuksen kanssa kun mennään, niin minä en halua joutua hakatuksi. Ja nyt vaikuttaa vähän siltä, että hänen ympärillään kun on, niin pitää kävellä kananmunan kuorien päällä. Ja se ei ole kenellekään hyvä asia. Se ei ole hyvä minulle, se on hyvä hänelle. Niin kauan kun hän ei ole valmis puhumaan hänen tunteistaan ilman, että hän heittää paskat seinälle niin sanotusti, niin minä en luultavasti voi olla edes hänelle kaveri. Koska se ei vaan palvele, se suhde ei palvele. Ja nyt mä joudun taas laittamaan tämän tänne pässiin. Se on siellä. Se saa pysyä kyllä sitten siellä. Harmi. Ja voi pojat, seuraavaksi on Stone Man. Ja mä voin nyt suoraan tunnustaa, että siinä vaiheessa, kun mun piti lähteä etsiin infoa siitä, niin mä oon kuunnellut sen biisiä varmaan 5 minuuttia putkeen. Ja sitten mä löysin tommosen kivan remixin siitä ja mä oon jammannut täällä sillä. Siis jos mä ajattelet niinku materiaalina tommonen tiiliskivi, niin eikö se ole vähän niinku kaiken perusta? Hän vaikuttaa robottina semmoselle vähän niinku mitään sanomattomalle, vähän tylsälle, mutta oikeastaan se on ihan hyväkin asia. Mä oon tykännyt mille se näyttää, vaikka se onkin semmoinen yksinkertainen, sen voima on hassu. Sen kenttä on ihan ok. Sen musiikki on ihan hirveen groovy. Se vetää mukaan. Mä tykkään muutenkin Mega Man 5 musiikista ihan sairaasti. Verrattuna tuohon edelliseen peliin. Anteeksi vaan Mega Man 4 nautiskelijat, mutta mun on vaikea keksiä Stonemanista sillain muuta sanomista kuin siitä, että mä tykkään. Siis mua vetää noin yksinkertainen asia puoleensa. Ei sen tarvi olla mikään kovin spesiaali. Musta se on ihan hieno ominaisuus, että tavallaan se rakentaa tavallaan itse itsensä uudestaan, kun hän hajoaa. Jos ei lue tuota persoonallisuutta tuolta wikistä, niin sen ehkä näkisi semmosena metaforina sille, että se osaa hävitä, se osaa rakentaa itsensä uudestaan, niin sanotusti oppii siitä ja se rakentuu vahvemmaksi. Mutta täällä lukee persoonallisuudesta, että vaikka hän voi ollakin järpää ajoittain, ei välttämättä kuuntele muita, hänellä on hyvin kivimäinen kestävyys
Stoneman on hyvin vahvahenkinen persoona, päättäväinen, viimeistelee ottamansa työnsä ja on todella hyvä runkotonut rakennusalalla. Täällä myös lukee, että hän nauttii elokuvien katsomisesta ja öljyn juomisesta Gatsmanin kanssa, joidenka sanotaan olevan hyviä ystäviä ja toistensa ulkonäköä muistuttavia. Sattumanvaraisesti kummatkin robotit ovat fyysisesti hyvin vahvoja ja heidän hyökkäyksensä liittyy kiviin ja ovat hyvin heikkoja räjähteille. Lisäksi tähän Stoneman ei tykkää saidoista ja itsekkäistä ihmisistä. Jos ei lasketa sitä, että se ei välttämättä kuuntele muita, niin mä tulisin sen kanssa juttuun tosi hyvin. Meillä on vähän samantyyppiset ajatusmaailmat, mutta jos se menee siihen, että toinen ei kuuntele ollenkaan, niin se ei... Mä tykkään siitä niin helvetis. Mä haluaisin laittaa se tonne ihan ylös, mutta jos se on järpää, mä sanon suoraan, jos mulla ei ole sananvaltaa suhteessa, niin mä en voi päästää sua sinne. Mä en itse asiassa voi. Ja tämä mua tympäsee, koska mä tykkään tuosta, se on niin semmonen tavanomainen muuten. Semmonen ihan lähestyttävä muuten. Ja mä en halua, että se astuu mun varpaille. Aha, koska se on iso ja painava. Ihan niin kuin näistä muuten ei olisi. On kyllä minäkin. Mutta siis... Mua on niin säälittää. Mä haluaisin laittaa se tuonne ylös, mutta kun minä en halua, että minua poletaan. Mä haluan, että kun mä oon suhteessa, että meillä olisi tietysti samat arvot. Mutta se, että kummallakin on vaikutusvaltaa. Se ei ole vaan sitä, että toinen on sillä niin, keksi sä mitä me tehdään, tai se, että nyt tehdään näin ja mä en edes kysy sun. Se toimisi kyllä kaverina. Mä en kyllä itse juo ollenkaan. Sen kanssa vois katsoa elokuvia ja nauraskella asioille. Niin ehkä se on vaan kaveri. Mutta näillä mennään. Seuraavaksi on Gyroman ja se on tommonen tavallaan niinku helikopterimies ja todella siisti. Mä tykkään sen musiikistakin. Se ei ole ollut ikinä mulle semmonen hirveän iso suosikki, mutta se on ihan siisti. Mä arvostan sitä sillä tavalla. Sen biisi on tommonen aika iloinen. Se sopii sille, koska se on lentokone. Sen kenttä seuraa tuommoista ilmateemaa. Täällä lukee wikissä, että Dr. Wily määräsi hänet ottamaan haltuun lentävän puutarhan ja ottamaan sisäänpääsyrahat. Heti kun hän otti vallan, niin siellä loppui se kävijämäärä ja Gyromies hän tylsistyi. Hänet on rakennettu helikopterin näköiseksi. Alkuperäisesti suunniteltiin, että hän olisi lentävä. Hän olisi niin kuin lentävä laite, mutta hänelle selkeään rakennettiin tuollainen propelli, koska se oli halvempaa. Gyroman tykkää lentää tuollaisen propellillaan. Persoonaltaan ylpeä hänen lentotaidostaan ja lentotyylistään ja elämäntyylistä. Mutta hän sitten on sitä mieltä, että muut ei ole hänen ajan arvoisiaan. Hän halveksii muita. Tämä on antanut hänelle huonon reputaation hänen työkaverinsa ohessa. Gyromies tykkää leikkiä bambuukoptereilla ja syödä gyroja vapaa-ajalla. Hän ei tykkää suihkumoottoreista. Ja nyt kun sanotaan, kun tuon persoonan tuolta luki, että vaikka hän on siistin näköinen, hauska sinänsä, hänellä on tosi semmoinen, sanotaanko, että hänen teemansa on hyvin iloinen sinänsä, mutta nyt kun luki tuon persoonan, niin ihmisenä henkilönä hän on aika paska, koska hän ei osaa arvostaa muita ympärillään ja hän on aika ilkeä sinänsä. Ja sitten toisaalta hän on vähän egotistinen, koska hän ei osaa olla asiallinen, niin hän joutuu tuonne kategoriaan. Olet taas kaunis, mutta vähän ruma sisältä, jos voi sanoa. En ole pahoillani. Sitten seuraavaksi meillä on Starman. Starman on tosi söpö robotti, sillä on tommonen iso keltainen tähti päässä ja Starman on tavallaan avaruuden tutkijarobotti ja myös taistelurobotti itse asiassa. Ja hänet on rakennettu matalapainovoimaisiin alueisiin seikkailemaan niin sanotusti. Ja siis hänen kenttänsä on hauska, siitä tykkään. Se on siellä avaruudessa ja siellä satelliitissa, minkä hän otti valtaansa. Hieno avaruusteemainen, kyllä tykkään, mutta hänen musiikki, siinä on jotain semmoista, se on outo, mutta se on hyvällä tavalla outo. Se on semmoinen juuri semmoinen, että täällä me ollaan, vähän tulee mieleen Teremin musiikki. Ne tulee vähän semmoinen olo siitä, että joku semmoinen remiksi siitä sopisi vähän
se nyt sanoisi. Mutta jos ei katso tuota persoonasta tuolta wikistä, niin mä saan sen kuvan, että hän on vähän femininen ehkä. Ja nyt mun on pakko tarkistaa, mitä siellä wikissä lukee. Ja nyt kun mä katson, niin mä en ollut kovin kaukana. Starman on hyvin kiihkeä romantikko, joka tykkää katsoa oopperaa ja musikaaleja. Hän on myös sentimentalisti. Hänellä on tapana olla hyvin tunteellinen ja tehdä tunteiden palaisena päätöksiään ja ei tule toimeen pessimistien kanssa. Hän kutsuu usein itseään lempinimellä loistava aatteellinen nuori ja hän usein unelmoi, että hän jonain päivänä matkustaa avaruudessa hänen oman rakkaansa kanssa. Siis hyvin tämmönen, mä olin oikeassa. Hänestä saa semmonen romanttisen kuvan ja semmosen hyvin feminisenkin kuvan, mikä ei sillain haittaa yhtään, kunhan hänellä pää ei olisi niin pilvissä. Ja siis hän voisi välillä avata ne silmät ja katsoa ympärilleen ja oikeasti miettiä niillä aivoillakin välillä. Ei vaan niillä sen tunteilla. Siis mä tykkään siitä robotista itsessään, mä tykkään sen kentästä ja sen biisistä, sen voimakin on ihan hauska. Ja koska se on semmonen, että ehkä se kuuntelee muitakin ja luultavasti kuuntelee, mutta se on vähän semmonen pääpilvissä. Sen kanssa voisi olla. No miksi mä vaan suoraan laittaa sitä tonne ylös, koska ei se pahakaan asia ole. Mä tykkään sitä, se saa olla siellä sitten. Sitten seuraavaksi on Chargeman. Ja vaikka mä en nyt hirveän iso junaltani oo, niin mä tykkään Chargemanista. Sen kenttä on hauska, tosi hieno ja sen musiikki on ihana, tykkään. Ja se näyttää hyvälle. Meganon Viitosessa on paljon semmoisia robottimestareita, josta mä ainakin tykkään ulkonäöllisesti ja niiden kentästä ja muusta. Mutta mä aina kun päästään siihen persoonallisuuteen, niin mä alkaa ihan jännittää. Voi vittu, älä oo täys persereikä, älä oo persereikä ja suuri osa noista jotakin antisosiaalisia täällä alhaalla. Chargeman on kuitenkin, tykkään siitä sen kentästä, musiikista ja ulkonäöstä, mutta mitä Wiki sanoo sen persoonallisuudesta. Eli persoonallisuudeltaan hänellä on hyvin sotaisa elämänkatsomus ja semmoinen asenne ja hän on aika nopea väittelemään vastaan. Chargemanilla on aika suorasukainen persoonallisuus ja aika yksipuolinen mieli, tai aika suora mieli. Hän tykkää kerskua vanhoilla tarinoillaan ja hän ei tykkää nykymuodista, rautatiemerkeistä ja asioita, jotka on kirjoitettu katakanalla. Mä en nyt tiedä, onko tämä joku vitsi sillain, tietysti juniin liittyen, mutta mua niin harmittaa, koska mä tykkäsin tästäkin robotista ihan saakelisti, kunnes minä pääsin lukemaan toisen persoonallisuuden ja nyt mä oon sillä. Ei tultais yhtään juttua, jos se on aina semmonen, että jos sä sanot jonkun asian, niin se laukoo päälle semmosia inhottavia juttuja. Miksi? Miksi te teitte tämän? Miksi te käsikirjoitatte nämä hahmot tässä persereissä? Tietysti ne on niitä robottimestareita. Ja ne on niin sanotusti vihollisia. Mutta siltikin, miksi ne ei voi olla semmoisia ihan normaaleja? Ja on ne kyllä normaaleja. Ei saakeli. Mun koko elämä välähtää mun silmien eessä sillain. Mä luulin, että tästä on saanut tulla joku juttu, mutta ei. Ja luultavasti mä en kävisi sen kanssa edes kahvilla, koska se vaan inttäs päälle. Ja sitten kun se on vielä pikkusen tommonen, että silloin kun minä olin lapsi, niin silloin me potkittiin kiviä. me hiihettiin koulu ylämäkeen kumminkin päin kouluun mennessä ja kotiin mennessä ja sitten kaikkea tällaista. Come on! Mä tiedän, että sä oot vanha lokomotiivi. Sä oot vanha juna, mutta mä en voi mennä sen kanssa edes kahville. Vittu! Älä. Sori. Sä nyt joudut tonne. Tästä koituu paha päivä. Tämä on nyt hyvin paha päivä. Mun suosikit vaan häviää mun silmistä, ne vaan mennään tänne listan pohjalle sillai. So disappointed. I'm so disappointed. Don't even look at me. Ainakin Starman oli romantikko. Se ei ollut täys egoistinen perseeri.
Seuraavaksi meillä on sotarikollismies, siis napalmimies ja hyvin very insensitive, mikä se on suomeksi, hyvin semmoinen, siis Capcom, hyvin epäasiallista. Designilta ihan vitun siisti tämmönen tankkimainen. Tämä konteksti tässä hahmossa on semmonen. Netissä oli yksi semmonen ihana renditio sen biisistä, jossa joku nainen laulaa niin kuin sanat, että hän olisi yksinään, hän haluaa vain kavereita. Ja se on mulle semmonen, että niin ihana. Mutta mä en tiedä oikeasti, että minkälainen persona sillä on. Mun pitää taas mennä tonne Wikiä. Ja tuosta Wikiasta on koitunut mulle semmonen You don't wanna look at me. You think you do, but you don't. Ja mä oon täällä sillä drum roll please. Trrr. He's an asshole. Mutta mun on pakko tehdä tää, jos mä haluan olla oikeasti rehellinen itselle. En vaan se, että se näyttää hyvältä. Niin kuin oikeassakin suhteessa. Sun pitää mennä pintaa syvemmälle ja nähdä, mitä siellä kuoren alla on. Niin, ja sitten mainittakoon, että hänen kenttänsä on hieno, mutta se helvetin konteksti. Ainakin voi sanoa, että hänen kentässään ne tiikerit ovat söpöjä. Hänen aseestaan minä en sano yhtään mitään. Tuliko selväksi? No, ei se ole hänen vikansa, että hänen on rakennettu tuonlaiseksi. Eli napalmimies, hänet nähdään kävelevänä aseena, joten myös hänen työkaverinsa ovat hyvin hermostuneita hänen ympärillä, tai hänen seurassaan on hyvin epämukavaa, joka johtaa siihen, että hänellä ei ole ystäviä. Hän kuitenkin on hyvin lojaali, hyvin viisas ja diplomaattinen, kuin hänen ulkonäkönsä voisi ehdottaa. Hän on ekspertti asetekniikan ympärillä ja myös sopimisen ympärillä, eli hän on kuitenkin rauhallinen ja semmoinen rauhanomainen. Hän tietää, mihin niitä aseita käytetään, ja varmasti ihan vitun ärsyttää se, että kukka ei halua olla sen kaveri just sen takia, koska hänet nähdään semmoisena hyvin, hyvin vaarallisena aseella. Ei se sen vika ole. Ja mä taas tykkään tässä robotista siitä, että hän ei näytä semmoiselle humanoidille, että hän on niinku objektityyppinen. Ja koska mä oon tämmönen kummajäinen, ja mä tykkään toisista kummajaisista, is that okay? I think that's fine. Ja tästä niinku persoonallisuudeltaan ihana. Okei, mä tykkään. Mutta mä en tiedä, että no kyllä mä itse asiassa tiedän. Mä tykkään siitä. Mä tykkään sen biisistä. Sen kenttä on hieno. Säälittää vaan se, että se on niin. Kyllä mä ainakin sen kaveri voisin kokeilla olla. Mutta mä en tiedä, onko sen kanssa olla vähän riski. Sillain niinku, koska hän on kävelevä ase sillä tavalla. Siinä viettää se, että hänellä on voimaa. Siinä myös viettää se, että hän eikä halua saatana käyttää niitä voimia. Ellei ole ihan pakko, koska hän mieluummin puhuu ne asiat läpi, kun sotii ne läpi. Joo, siis kyllä mä tykkään sitä. Ehkä mä laitan sen tonne. Sä saat musta kaveri. Sitten päästään kristallimieheen. Crystal Man. Ja nyt on semmonen robottimestari, jolla on hyvä musiikki. Hauska kenttä, tykkään. Mutta siis se on niinku kasapalloja. Miksi ne ei voinut tehdä sitä semmoiseksi, että se ei ole täydellisen pyöreä, ne sen kristallit ei ole pyöreitä. Tai sitten jos on kristallinen, se on yksi pyöreä kristalli, se on muuten vähän, se on jagged. Mutta kai siinä on ajateltu sitä semmoista ennustajapalloa, tiedättekö? Josta joku ennustaja eukko, minä näen sun tulevaisuudesta tai jotakin muuta paskaa. Sillä on ihan samanlainen tuo aseekki, mitä se nakkelee. Ne pallot ulkonäöllisesti, hyvä musiikki, hauska kenttä, tykkään, mutta persoonaltaan. No, vähän niin kuin minä ennustin täältä. Niin hän on mysteerinen ja mystinen henkilö, mystikaalinen individuaali, joka pitää asiat itsellään. Hän on ennustaja periaatteessa. Hän on hyvin taitava illuusioiden luomisessa ja ennustuksessa. Yleensä viitaten siihen, että kristallit, joita hän tuottaa, muistuttavat usein ennustajien kristallipalloja. Hänen kollegoilla on vaikea luottaa häneen ja hän inhoaa tiedemiehiä. Niin justissa, koska hän on vähän holistinen. Jotenkin minä en näe itseä hänen kanssa ihan sen takia, että hän ei vaikuta semmoiselle yksilölle, joka ikinä voisikaan avautua, koska hän on niin mysteerinen ja hän tietää ehkä enemmän asioita ja hän ei halua niitä ääneen sanoa. Ja se vähän niin kuin, niin minä en pidä siitä. Minä tykkään suhteessa siitä, että minä voin keskustella asiat läpi. Minun ei tarvitse tapella kenenkään kanssa. Me voidaan tehdä kompromisseja, mutta kuitenkin se, että me keskustellaan ja se viesti kulkee. Ja jos se toinen ihminen on semmoinen pidättäytyvä ja ei sano mitään, piilottelee asioita, niin se on tosi inhottavaa. Siis
kyllä hänen kanssaan voisi jutella säästä. Siis jostain tämmöisestä ihan yleisesti ottaen, mutta ei niin kuin omista asioista. Ihan siksi, koska hän ei peilaa. Hän ei sano asioita takaisin. Mä en tiedä, ehkä kahvilla jossain voisi jutella asioista, jos hän nyt haluaa jutella mistään arkipäiväisestä, mutta ei siis en näe itseäni hänen kanssaan suhteessa, koska hän ei ole semmonen. Hän menee tuonne ehkä-pekoriin. Ja sitten päästäänkin Megaman 6. Ja ensimmäisen on Blizzard Man. Hän on taas semmonen objektimainen robotti. Minun mielestä hän on ihan hauska. Hän on tommonen mäkihiihtäjän näköinen. Ja hänen kenttänsäkin on semmonen ihana lumimaisema. Muistuttaa kotia. Niin siis mä tykkään siltä, miltä hän näyttää. Hän on vähän hupsun näköinen. Niin kuin hänellä olisi tommonen ihana ipo päässä. Ja sitten hän on tommoset sukset ja nuo sauvat. Eli tarkoitusperäisesti hänet oli tehty monitoroimaan säätä Antarktikalla, mutta hänen meteorologinen koneisto muutettiin säätä muuttavaksi, eli hän pystyy tekemään lunta ilman kosteudusta ja pystyy hyökkäämään jääkristalleilla. Konseptina ihan hauska robotti, että hän on vaan vähän niin kuin Iceman, tommonen monitorointitutkimusrobotti. Ja täällä persoonallisuusosiossa lukee, että hänellä on valonarka persoonallisuus. Ehkä se ei käänny, hänellä on vähän semmoinen pimeä persoonallisuus ja lyhyt pinna on ekspertti meteorologi, varsinkin kun puhutaan lumesta. Hänen vapaa-ajallaan hän tykkää hiihtämisestä ja on voittanut 3 kultametallia robottiolympialaisissa, mutta ei tykkää lumilautailuista. Ja nyt kun miettii tätä persoonaa taas, saatana Vicky, niin mä en nyt ymmärrä mitä sillä tarkoitetaan sillä semmoisella, mitä tuolla nyt lukee. Mutta sen mä ymmärsin, että jos sillä on lyhyt pinna, että suuttuuko se ihan saatana kaikesta. Ja jos sillä pitää kritiikkiä jostakin antaa, niin miten se sen käsittelee? Menneekö tämä taas vähän tämmöiseksi hyvän päivän tuttuiluksi? Musta vähän tuntuu harmittaa vaan, koska mä en keksi oikein mitään muuta sillain sanottavaa kuin se, että jos hän on vähän semmoinen synkkä ja vähän semmoinen lyhytpinnainen ja miten hän pärjäsi suhteessa, mutta varmaan ihan ei kiusuttelevasti kaverisuhteessa. Mutta ei kuitenkaan muuten. Ja sitten seuraavaksi meillä on Centaur Man ja tykkään. Tosi hieno teema taas. Vissiin menneekö hän kuitenkin saman kastiin Woodmanin kanssa, mutta se näkee Wikistä sitten. Mutta hän on tuommoinen centauripuoli, hevonen puoli ihminen ja minusta ihan hieno. Ja hänellä on niin kuin harja. Se vähän tuo värimaailma on kummallinen, kun hän on ruskea harja, mutta hän on muuten vihreä. Muuten ihan hieno robotti, tykkään. Ja sen kenttä on aika sievä. Siinä oli vissiin tää vesiputouksia, kun siinä oli. Kyllä, mä olin oikeassa. Eli hänen kentässä on tommonen, se on vähän semmonen antiikin kreikka-tyyppinen vesiputouksia ja noita kolumneja ja kaikkea tämmöistä. Ulkoisesti hän on hyvän näköinen, hauska teema. Tykkään tuosta, että se on taas erilainen kuin normihumanoidi. Hänen värimaailmansa voisi olla pikkusen parempi. Hänen musiikkinsa on mukava, semmoinen tosi rento, mutta Wikin mukaan. Eli hän on ollut vanha arkeologi ja museorobotti ennen kuin hänet muokattiin taisteluun. Tietysti niin kuin hänet on tehty tuon näköiseksi, että hän näyttäisi semmoisen myyttiselle naruolennolle. Voi että persoonaltaan, vaikka hän on todella vahvahenkinen ja on todella hyvä tekemään päätöksiä nopeasti ja tehokkaasti, Centaur-mies on jotenkin myös syvä ajattelija ja hänellä on paha tapa jäädä märehtimään hänen vanhoja virheitään. Centaur-mies nauttii myös uhkapelaamisesta vapaa-ajallaan, mutta koska hän on hevoisen oloinen, niin hän inhoaa ruoskia. Ja sen kyllä ymmärtää. Niin. Henkilönä niin sanotusti hän kaipaa semmoista, hän osaa olla spontaani, mutta jää sitten kuitenkin miettimään niitä sen virheitään aika pitkäksikin aikaa. Ja siinä saa niinku varmaan vakuutella hänelle, että kaikki on ihan ok. Ei se haittaa, se on ihan hyvä näin. Mutta siis sitä mä en tiedä, että kun mä oon itekin vähän semmonen, siis mua pelottaa kaikki semmonen, mitä jos mä teenkin väärin. Ja se on esimerkiksi yksi iso osa syy, miksi minä en ole esimerkiksi striimannut pitkään aikaan, koska minä pelottaa aina se, että mitä jos minä teen jotain semmoista, että se jotenkin muita harmittaa. Vaikka tosiasiassa se harrastus kuuluu juuri nimenomaan sinulle, joka sitä teet, ei niille, jotka sitä katsoo. Niin se on vaan bonus, jos sinne tulee ihmisiä ympärille.
Mutta jotenkin mut on opetettu semmoiseksi, että mä tavoittelen sitä niin sanottua täydellisyyttä. Ja mä yritän ajatella, siis pystyn tekemään spontaaneja päätöksiä juuri tässä näin ja nyt. Mutta sitten mä jään tosiaan kanssa miettimään sitä, että voi helvetti mitä tuli tehtyä. Olisi voinut tehdä toisin, vaikka oikeasti se oot vaan sinä, joka sitä ajattelee. Ketään ei kiinnosta, pistikö ne kengännauhaa huonosti kiinni ja kompastuit silloin viime viikolla vai ei oikeasti. Eli tämä hahmona on semmoinen, että hänelle joutuisi koko ajan niin kuin, tätä asiaa tuomaan ilmi ja puhumaan siitä. Se voisi ehkä häntä auttaa. Henkilönä hän vaikuttaa semmoinen, että hänen kanssaan voisi olla esimerkiksi pitempiä keskusteluja joistakin asioista, vaan ne ei ole kovin vakavia, koska hän jää sitten pitkäksi ajaksi ajattelemaan niitä. Ja se vähän vaikuttaa siihen hengailuun, mutta ainakin kaverina toimisi. Mä melkein laittaisin sen tonne ihan ylös, että miksipä ei. Miksipä ei hevosmiehen kanssa vähän. Tää on tämmöistä aivotyötä. Tää on oikeesti, tää vie en hirveänä aikaa. Tätä se nyt sitten on. Ja meidän listat onneksi kasvaa ja hyvällä puolella kasvaa, ei vaan tuolla keskellä ja alhaalla. Tämä lista tulee vaan olemaan ihan massiivinen. No ainakin on varaa mistä valita. No niin, ja sitten olisi vielä vuorossa ainakin Flame Man. Ja Flame Man on tommonen Sighin näköinen tulirobotti, joka on ulkonäöltään minun mielestä tosi hienon näköinen. Mä tykkään, että sillä on niinku viiksetkin. Sillä on niinku tommoset tulitankit ihan selvästi selässä. Sen kentän teema on kiva, tykkään. Se on tosiaan siellä Intiassa, siellä näkyy niitä rakennuksia. Se musiikki on ihan helvetin päheä. Semmoinen sopivan rento, mutta kuuma, niin sanottu semmoinen niin oikeasti voisi olla jossakin ulkomailla. Tätä Wikiä lukee, niin hänellä tuo tulivoima on vanhanaikainen. Eli hän niin säilöö lämpöä ja käyttää sitä toisin kuin toiset tulirobotit. Hänellä on niin eri teknologiaa niin sanotusti. Siellä ei nyt erikseen lukenut, mihin sitä käytetään, kuin vaan että hänellä se on. Persoonaltaan Flame Man on hyvin punktuaalinen. Hän vaihtaa hänen öljynsä 3 kertaa päivässä, koska hänen juuri tämän energialähteen mukaan. Ja kuitenkin, kun hän elää niin tiukkaa rutiinia, niin hänestä on tullut hyvin vaativa. Hän tykkää hoitaa hänen viiksiään, mutta on jotenkin, hän on vähän, voiko sanoa, että nirso sen mukaan. Nirso ja ei tykkää käyttää halpoja öljyjä sen voimalähteenä. Eli nyt kun persoonallisesti miettii, niin hän on aika vaativa. Ja hänellä taas puuttuu se joustavuus, mitä mä etin. Joo, mä voisin ehkä niinku sen kanssa hengata. Ihan hyvännäköinen tyyppi, ihan hauska. Ei ole niinku sillain persoonalta ei ole semmoista itsekkyyttä. Siis on itsekkyyttä tietyllä tavalla, mutta ei ole sillain pois luontaan työntävää. En mä tiedä, jos hän saa itse asiansa hoidettua, niin miksi ei? Kunhan hänellä niin riittää aikaa muuhunkin. Mutta sitten toisaalta, se voi olla, että se ei ihan riitä. Hän on aika semmoinen tiukka loppujen lopuksi ja jotenkin tulee semmoinen kuva, että hän ei välttämättä välitä. Tämä on ihan hirveetä, en mä osaa päättää. Toisaalta kun hän on niin vaativa, että kuinka paljon minä sitä jaksaisin. Kyllä kompromisseja täytyy tehdä, mutta paljon se vaatisi sitten minusta. Että syöisikö se mun mehut, niin sanotus. Niin ehkä se ei ihan suhteeseen riitä, että se on ihan kaverijuttu. Ja sitten seuraavaksi on Nightman, ja Nightman on ihan helvetin päheä. Ihan niin kuin mä en olisi kaikista sanonut jo näistä mun lemppareista, että ne on päheitä, mutta siis hän on niinku ritari. Hänen kenttänsä on tosi kaunis, se kentän musiikki on hyvä. Ja hänen kenttänsä, se tausta muistuttaa myös vähän niin kuin Magneettimiehen kenttää, kun siinä on vähän semmoinen aurinkolaskutyyppinen. Niin tuossa on myös, eli Nightman on myös tehty ihan vaan taistelua varten. Eli hänellä ei sinänsä ole mitään työtaustaa. Täällä lukee hänen persoonasta, että vaikka hänellä on tapana olla aika suorasukainen, niin Nightman on aatelinen ja rohkea soturi, joka inhoaa niitä, jotka käyttävät likaisia temppuja taistelussa. Ja tämän takia Yamato-miehellä on suuret respektit häntä kohtaan. Mä näkisin vähän sen semmosena Milady-tyyppisenä myös niinku ritarit vähän semmosena, ritarit nähdään mediassa vähän semmosena. Mä en tiedä sitten kuitenkaan, että kun se on taas niin kuin vaan taistelurobotti, että miten se suhtautuu sosiaalisesti muihin muuten kuin vaan sillä, että se on sillain rehellinen niin sanotusti.
Mä kyllä tykkään sen ulkonäöstä ja sitten tuo persoonakkaan ei mua pois luontaan työnä ollenkaan. Niin miksi se ei voisi olla tuolla ylhäällä? Onko tässä jotain vikaa? Ei, se on pähee. Sitten päästään taas minun lempparin Plantman ja se on mulle kans ollut ehkä vähän semmonen, no ei se nyt obsessio oo, mutta semmonen ihanne. Se on siis tosi söpö ja mä tykkään kasveista ja varsinkin kukista. Eli hän on niin kuin puutarhuribotti ja hän pitää puutarhaa yllä. Ja hänen on sanottu, että hän pystyy keskustelemaan kasvien kanssa. Ja juuri tämänkin takia hänestä tuli puutarhan maskotti. Ja siis tämä nyt tietää ilman wikiäkin lukematta, että hän on hyvin femininen. Ja minä pidän kaikesta feminisestä. Niin täällä lukee persoonallisuudesta, että koska hän on ekspertti, botanisti ja kukkien ihailija, Plantmanilla on herkkä persoonallisuus, tai vähän tommonen valikoivakin persoonallisuus. Ja hän on hyvin herkkä, mitä tulee kasveihin, ja joka voi johtaa hänet masennukseen, jos luontoa tuhotaan. Hänen vapaa-ajallaan hän rakastaa auringossa kylpemistä, jossa hän myös lataa itseään auringon voimalla. Hän ei pidä mehiläisestä, koska ne usein luulevat, että Plantman on oikea kukka. En mä tiedä, siis mulle tää on semmonen, se on vähän semmonen herkkä. Just semmonen, että se haistelee kukkia jossakin puutarhassa ja hoitaa niitä. Niin en mä tiedä, jotenkin mä tykkään. Mulla on niinku sydän sulaa. Hänellä on vähän kans tylsä tuo sen voima. Hänellä on ihan sama kuin Woodmanilla. Hänellä pyörii nuo hänen kukkansa terälehet hänen ympärillään vähän sillä suojaavaisesti. Mutta se taas liittyy siihen defensiiviseen, että hän ei ole taistelun haluinen, vaan hän on suojelun haluinen. Mutta mä en tiedä, että mä en näe semmoista syytä, miksi mä en voisi olla hänen kanssaan. Siis, mutta sitten mä rupean taas miettimään sitä luonnonsuojelupointtia, että onko hän kuinka joustava. Kukaan nyt sanoo, että sitä ei kiinnostaisi, you know. Ja koska mä tykkään siitä itse ihan helvetisti, niin sovitaanko niin, että mä saan laittaa sen tonne ylös? Tää on mulle kuule. Smashissa pysyy. Sitten seuraavana on Tomahawk Man. Ulkonäöllisesti muistuttaa vähän semmoista intiaania. Ja tämä on taas yksi niistä semmosista asioista, jotka nykypäivänä ei ehkä menisi läpi. Se on mennyt silloin 80-90-luvulla, 90-luvullahan tämä tuli, niin kun oli se maailmateema ja piti kaikkia keksiä, niin mä en ole ikinä välittänyt meidän median luomasta inkkarikuvista. Ja ne on just semmosia tietynlaisia. Ja vaikka tosin päähinnekin on tavallaan hieno ja sen ase on hauska, se kenttä on siisti, musiikkikin on ok, niin mä voin suoraan sanoa, mä en välttämättä ole sillain kiinnostunut, mä oon huvittaa kyllä käydä katsomassa se. Tomahawk-mies on hyvin urhea, kun puhutaan taistelusta, mutta hän tuppaa olemaan aika tiukka ja eksklusiivinen sillä tavalla, että hän ei anna kenenkään tietää hänen elämäänsä. Ja hän on ekspertti, hevosella ratsastaja ja ei tykkää ihmistä, jotka valehtelevat ja huijaavat muita. Eli hän on semmoinen hyvin tiukka henkilö. Mutta voin kyllä sanoa suoraan, että jotenkin en ole kiinnostunut, en välitä. Hänkään ei vaikuta semmoiselta, että hän puhuisi itsestään, niin kuin täällä lukeekin. Ja mulle se on suhteessa tärkeää, että sä pystyt avautumaan. Mä en keksi hänen kanssaan mitään yhteistä tekemistä edes kaverina, niin mä sanoisin suoraan, että se on pääs. Seuraavaksi oli se Windman, joka on tuulimies, ja se on vissiin Kiina-inspiroima robotti. Ja hän on vähän taas semmonen, että hän ei näytä ihan kokonaan ihmiselle, mistä minä pidän. Ja hän näyttää ihan kivalle. Hänen musiikki on ihan jees, hänen kenttä on hauska. Hänen voimistaan en sinänsä niin hirveästi välitä. Persoonallisuudeltaan alkuperänsä on Itä-Aasiasta ja tuulimies on hyvin taitava kokki ja taistelulajien ammattilainen, joka tykkää katsoa vanhoja kung fu-elokuvia hänen vapaa-ajallaan. Kuitenkin hän on huono ajamaan moottoripyöriä ja hänellä on suuri viha itä-aasialaisille herbaalisille, vähän semmoisille holistisille lääkkeille. Ja hänen on sanottu olevan iso haastaja Ehrmanille. No, siinä on se hyvä puoli, että se on vähän semmoinen nörtti omalla tavallaan. Se tykkää just niistä sen Kiina-inspiroimista kung fu-elokuvista ja se tykkää tehdä ruokaa. Mutta se on vähän
Mutta mulla ei ole semmoista vetoa häntä kohtaan, vaikka ton persoonallisuuden lukikin. Ehkä mä kävisin sen luona syömässä ja katsomassa leffaa, mutta en mä varmaan muuten sen kanssa olisi. Se pääsee tonne ehiin. Sitten olisi Kuutosesta vielä tämä Yamato-mies. Ja hän on taas japaniteemainen ja vaikka minä Japanista pidän ja japaniteemaisista asioista, niin minä en ole koskaan ollut sillään kiinnostunut Yamato-miehestä. Eli Yamato-mies on myös kompattipotti. Hänet on tehty tommoseksi samurai-sotilaan näköiseksi. Vaikka hän vaikuttaa raskaalle, niin hän on itse asiassa hyvin kevyt robotti, että hän pystyy liikkumaan nopeasti. Ja niin kuin tuo Windmankin, niin hän tykkää taistelulajeista ja hän on täällä lukee hänen persoonastaan, että vaikka hän on jotenkin ujo ja hyvin huono rahan käsittelyn kannalta, niin, eli hän on siis hyvin semmonen, hänellä on japanilaista spirittiä, eli hän kunnioittaa. Hänellä on suuret respektit Knightmanille, koska Knightmanilla on taistelussa hyvin oikeudenmukainen katsomus. Hän tykkää kerätä japanilaisia miekkoja vapaa-ajallaan, mutta häntä inhottaa puhua englanniksi. Ja tässä tulee nyt se iso ongelma, että jos hän vaan puhuu japaniksi, niin minun japanin kielen taitamus on hyvin niukkaa. Jos kuvitellaan, niin minun on tärkeää, että minä pystyn puhumaan sinun kanssasi. Olenko minä valmis siihen, että minun pitäisi opetella hänen kielensä kokonaan ollakseni vain hänen kanssaan? Tai en minä niin kuin sillain häntä pois luoltani työnnä. Vähän semmonen, että joo, kyllä sillä eläkkeellä johonkin pääsee ja sillä lapsen tason sanastolla, mitä mulla on. Niin kyllä mä sen kanssa voin istua teekupposelle jossakin, mutta en tehdä sen yhtään sen enempää. Hän pääsee ehiin. Ja sillä on taputeltu Megaman 4, 5 ja 6 robottimestarit